Jodi, nyt on perjantai ja tänään meillä on aika mielenkiintoinen ohjelma numero luvassa, nimittäin mennään kolmannelle huvipuistolle tällä reissulla. Tää on kuin jonkun pikkulapsen unelmareissu. Voitteko te lopettaa sen tööttäämisen? Eli siis ollaan menossa semmoiseen huvipuistoon nimeltä Everland, joka on vähän kauempana, sinne mennään tommosella shuttle-bussilla. Ja mä oon kattonut pikkasen kuvia siitä paikasta ja vaikutti kyllä todella siistiltä ja hyvältä. Et joo, tää perjantai-päivä on vähän niinku pyhitetty tälle paikalle, joten toivottavasti se on hyvä. Ja täällä ollaan! Täälläkin on Halloween jo käynnissä, vaikka siihen on päälle kuukausi. Me ajateltiin, että me oltiin fiksuja, kun me tultiin ajoissa paikalla, että ei olisi hirveän pitkiä jonoja, mutta käytännössä jo kaikiseen laitteeseen oli vähintään tunnin jono. Tää näyttää aika isolta. Me mennään nyt ensimmäisenä kokeilemaan tätä viikinkivenettä, tai siis Columbus-laivaa. Hirveä huuto! Ei tää nyt niin pelottavaa oo! Anteeksi kaikille, jotka käyttää kuulokkeita! No niin, sit mennään! Miks porukka huutaa niin luja? Porukka aivan paniikissa! Okei, vähän tuntu vatsas. Ihan vähän. Jotkut pitää korvista kiinni. En kestä tätä huutoa. Tuolla jonottajille pitää vilkuttaa. Ympäri. No niin, ei tää on mitään, jos tää menee ympäri. Ensimmäinen laite testattu. Ei nyt ollut mitenkään hirveen hurja, mutta paikalliset kyllä huutaa ihan sairaasti. Suomessa kun menee johonkin junkkeriin, niin kaikki on siellä ihan hiljaa. Joku ehkä vahingossa on silleen hiip! Oliks mä ainoa kuka huusi? Oli. No niin, taas kerran. No jo, voittanut tommoset pikkupalkinnot jostain pelistä. Tähän laitteeseen pitää jonottaa 70 minuuttia. Tunti myöhemmin, täällä me ollaan. Vihdoin. Me luultiin, että me saatiin paras paikka, kun me ollaan eturivissä, mutta tässä on tämmönen muovipalkki, mistä ei näe yhtään läpi. No ei kai siinä. Ei voi mitään. Nyt laskeudutaan veteen. Ja sitten virta vie. No niin. Mä oon ihan märkä! Tuli joku desi vettä ja kaikki meni boksereihin. Suoraan boksereihin. Oi, nyt tulee tämmönen kääntymiskohta. Mitkä ääniefektit? Eikö mennä takaperiin? Menemme takaperiin! Joo! Me mennään takaperiin! Mitä ihmettä? Ihanasti kolahtelee tohon seinään. Tung, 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 tung. Oi. Älä katso vasemmalle. Oh god. Oi ei. Tää sairaan jyrkkä. Ei please takaperin. Ei takaperin. Mä haukun tän paikan pystyn, jos mennään takaperin. Ei vitsi, kattokaa mikä alamäki! Näytään kuvaa. Joo. Musta tuntuu, että kamera kastui just. Oliko 70 minuutin arvosta? Oli. Oli. Ja saatiin suihku samalla. Toi laite oli kyllä kova. Just siisti, että se meni yhtäkkiä vähän takaperin ja toi loppumäki oli ihan älytön. Ja siinä oli vielä semmonen kuvauslaite, niin mä ostin meistä kuvaa sitten muistoksi tästä reissusta. Täällä on kunnon bileet
käynnissä! Oh yeah! Toi laite voisi olla kyllä aika hurja. Sinne taitaa olla vaan parin tunnin jono. No täällä ottaa jengi iisisti. Me oltiin luettu netistä, että täältä samasta huvipuistosta löytyy myös eläintarhaa, ja me luultiin, että se on tuolla Lost Valley-nimisessä paikassa, mutta se olikin oma laitteensa, mihin me sitten jonotettiin taas päälle tunti. Tämmöisellä autolla lähdetään ajelulle. Nyt ollaan liikkeellä. Vieressä näkyy jotain jättihaikaroita tyyliin. Tää nainen kyllä puhuu koko ajan. Herran jestas, paljon ääntä voi lähteä yhdestä tyypistä. No niin, vihdoin tälle puolelle tulee eläimiä. Kiirahvi. Ei vitsi, noin kirahvit, nehän kurkkaa tänne sisään. Oh my god, apua. Puolaa vaan valuu suusta. Kuinka iso pää sillä oikein on? Ihan jättimäinen. Safari-autoilu saa pisteet 2,5/5. Kävi vähän huono säkää, että istuttiin väärälle puolelle. Kaikki tapahtui siellä toisella puolella autoa, niin ei päästy niin lähelle, mutta ihan kiva, etenkin ne kirahvit. Kirahvit oli kivoja. Kirvoja. Okei, toi ei toiminut yhtään. Tuomas vekka pois. Oi, tiikeri. Tää paikka on aivan täynnä ihmisiä, vaikka nyt on okei, perjantai, mutta kello on sen verran, että ihmisten pitäisi olla töissä tai koulussa. Kai kaikki on sitten huvipuistossa. Nyt mennään ilmeisesti paikan hurjimpaan laitteeseen. Okei, tää kunnolla kiihdyttää tää ylämäen. Herranjestas, kattokaa mitkä maisemat täällä on! Noni, sit mennään. Vitsi, tossa on iso mäki. Hei vaan ystävät, tervetuloa seuraamaan tämmöstä välisegmenttiä matkablogiin, missä käydään läpi Ronin huvipuistoilmeitä. Tässä meillä on ensimmäisenä tämmönen, mitähän tätä kuvailisi, jotenkin örkki tulee ensimmäisenä mieleen. Ja samaan aikaan mun pää on vähän niinku irtoamassa kropasta. Tässä kohtaa mä oon varmistamassa, että kai kamera on päällä, jos vaikka tiedättehän, pitäähän se saada videolle. Tää kolmas kuva näyttää siltä, että mä olisin juuri saanut iskun niin sanotusti vyön alle. Jalujaa. Tähän kuvaan sopii ääniefekti UV erittäin hyvin. Tän kohdalla taas mä en ole ihan varma, että onks tää ilme täynnä pelkoa, vihaa, lohtua vai kaikkia niitä samaan aikaan. Kerro sä. Mitä mä tunnen tuolla hetkellä? Oikein kyllä sanoa. No, onneksi meillä löytyy heti seuraava freimi, ja siitä käy aika hyvin ilmi, että mikä tunnetila oli.
Ah, se oli toi. Joo, se oli tää. Tässä myös saatiin ensimmäistä kertaa ihmisellä todistetusti 3 verisuonta näkyviin kaulassa. Ja taas kerran näyttää siltä, että mua on lyöty lujaa alueelle. Mitä toi tarkoitti? Kyllä kaikki tietää. Ja viimeisenä kuvana mulla on tämmönen katse, missä mä katon tälleen kulman taakse, että oottaako siellä jo loppu? Onko tuolla kulman takana tämän tuskan päätös? Ja tässä on hyvä katsoa muitten ilmeitä. Kaikki muut nauraa ja hymyilee ja... Joo, ei kai siinä. Mennään sitten takas videon pariin. Jaa, puuvuoristorata testattu. Oli kyllä hurja. 4,5/5. Toi oli kovaa settiä. Kaikista paras puuvuoristorata, missä mä oon koskaan käynyt. Siitä mä oon ainakin varma. Nimittäin heti ensimmäinen alamäki oli semmonen, että se meni yli suoraan alaspäin. Toi mäki tossa noin. Ai siitä tultiin vielä noin paljon ylöspäin. En mä edes tajunnut. Nyt on varmaan laitteet käyty tältä reissulta. Pyöritään vähän ympäri täällä ja katsotaan vielä mitä tulee vastaan. Vai mitä se Harry Potter sanoo? Minne matka? Tänne päin vai? Okei, no tuu vaan tähän näin, niin mä voin vähän rapsuttaa sua korvan takaa. No niin, joo. Kuti, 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 kuti. Tulee vielä tosta noin. Heippa. Papapa Panda World. Me mennään nyt kattoo pandoja, vaikka mä en oikein ymmärrä, että miksi, koska... Onhan niitä Suomessakin, mutta no okei. Toi kaveri on kiivennyt puuhun. Miten toi olis päässyt tonne ylös? Mä en edes tiedä, mikä toi eläin on. Kommentoiko alas, jos tiedätte. Sehän ei varmaan lue täällä missään. Ja täällä on toinen vaniljakarhu. On noilla kyllä rankka elämä. On tää jotenkin niin älytöntä, että tässä me ollaan kaikki tuijottamassa, kun toi eläin vaan syö. Oi, siellä on niin söpöt korvat! Kattokaa ne noita! Kaikki lehdet samaan aikaan suuhun. Nielosen välillä. Ja sitten vielä päätteeksi pikkasen panda-merchia. Päädä, merch. Päädä, merch. Olisiko vähän söpö koulureppu? Hyvästi, Everland! Sinne lähtee agentti B. Tsemppiä Korean reissu. Meidän reissu alkaa tässä vähitellen päättymään. Tuossa ylihuomenna lähdetään takas Helsinkiin, niin nähtiin nyt viimeistä kertaa agentti B. Hän jää tänne opiskelemaan, onko pakko huuta kuin joku eläin. Ei, nyt ne vaan innostuu entistä enemmän tästä mun videoinnista. Agentti B jää tänne opiskelemaan ja me lähdetään takas Suomen syksyyn, arkeen, elämään normaalia elämää. Kuulostipa jotenkin tosi innostavalta ja kivalta. Onks meidän pakko palata Suomeen? Everland huvipuistona oli kyllä ihan jees. Aika pitkiä jonoja, et jos vertaa Suomeen, niin milloin Suomessa pitää jonottaa 1,5 tuntia laitteeseen? Ei varmaan hirveän usein. Et joo, Suomessa on ehkä pienempiä huvipuistoja, mutta ainakaan ei tarvi viettää pelkästään niissä jonoissa aikaa. Kano nyt maisemissa jotain tai jotain muuta. En mä keksi mitään muuta. Pandat oli hauskoja. Korean chicken BBQ. Aika tiukka annos.